se henkilö Ruotsin-suomalaisten keskusliitossa, jolle nämä eläkeläisasiat ovat niin kuin pudonneet. Joko hyvää iltapäivää, vaan tietysti uutena toimitsijana niin on erittäin tärkeä työalue tämä eläkeläiskysymys ja vanhustenhoidon tarve, mutta sitten liitossa meillä ja muissa yhdistyksissä luottamushenkilöllä on se oma tärkeä roolinsa myöskin. Maassa on päämäärä, jonka toteuttaa Posti sekä suomalaisten eläkeläisten keskusliitosta Veikko Hirvo ja puheenjohtaja Raimo Havu. Erityisesti vanhustenhoidon iskuryhmän perustaminen saa molemmat liitot taakse. Tätä keskustelua juontaa Veli Raasikko. Jos olisi toimiva ruotsinsuomalainen, voisi sanoa, että kaikkien ruotsinsuomalaisten omistava ehkä on. Självuppfinnande så hamnar man i en annan situation som inte alls är bra. Vad är det troligaste scenariot? Vad kommer att hända, Staffan? Ja, det brukar ju alltid lösa sig strax innan stupet så att säga. Men nu är vi väldigt nära stupet. Därför att Grekland, det finns ett stoppdatum den 20 mars.